sydämeni, että Herra kaikki valtias sallisi todellisen sodan syttyvän vielä minun elinaikani ja minun osallistuvan siihen. Tämän julkaisee ranskalainen historian tutkija sanasta sanaan. Englantilainen kollega lainaa sen sanasta sanaan. Ja molemmat lisäävät. Miljoonat ja miljoonat nuoret viime vuosisadan lopulla ja vielä tämän vuosisadan alussa uneksivat täsmälleen samoin. Huokailivat, uneksivat täsmälleen samoin. Ja he jatkavat. Miljoonat ja jälleen miljoonat noin rukoilevat, saivat tuon armon osakseen ensimmäisessä ja toisessa maailmansodassa ja saivat armon kuolla kunnian kentällä. Mutta nyt tapahtuu merkillistä. Vieläkin nuorille yritetään opetetaan muutakin, mutta tätäkin opetetaan nuorille, tätä vanhaa laulua. Sen vallassa vielä ikään kuin yleinen mielipide kulkee suurelta osalta. Kyllä. Sitä opettavat lehdet ja televisiot ja kaikki sitä opettavat. Ja koulussakin monet opettajasta opettavat. Mutta nuorisossa alkaa ilmetä omituinen protesti. Ne katsovat silmästä silmään opettajaa ja sanovat, että noihan sitä on sanottu tuhansia vuosia. Tyrt Taijoksen ajoista ja muinain Hellan ajoista saakka tuota on opetettu ja opetettu. Ja mikä on ollut tulos? Me kuljemme nyt totaalista tuhoa kohti. Ja minä ihmettelen, mistä tämä heräämisen herkkyys on näissä nuorissa. Tällä on sitten toinen puoli, semmoinen traaginen puoli. Me puhumme paljon nykyään nuorison turmeltuneisuudesta, huumausaineista, alkoholin käytöstä, ja se on tosiasia. Se on hirvittävän vakava vaara. Mutta sekin selittyy osalta juuri tästä. Ne ovat liian herkkiä. Ne näkevät tämän elämänmenon mielettömyyden, tämän riiston, tämän kilpailun, tämän mielettömän ahneuden, joka ei perustu mihinkään tosiasialliseen arvoon, vaan aivan valheellisiin elämäarvoihin, tuhoisiin elämäarvoihin. Ja nuo nuoret näkevät sen paremmin kuin me vanhat. Ja sen takia sitten, jos he näkevät sen, eivätkä voi oikein sopeutua tähän elämänmenoon, niin he pakenevat, sanokaamme, huumausaineiden pilveen tai alkoholiin. Ja useinkin herkimmät joukosta ovat suurimmassa vaarassa. Tämä minä olin erikoisesti, minä noin 10 vuoden ajan säännöllisesti luennoin AA-kerhoissa, Helsingissä ja vähän muuallakin. Ja minun täytyy taas sen sanoa nöyrästi ja totuudellisesti. Kyllä minä ehkä onnistuin jotakin AA-veljille ja sisalle sanomaan, joka oli omiansa ylös rakentamaan ja vahvistamaan heitä sillä nousun tiellä, millä he ovat. AA-kerhot kautta maailma ovat kaikista efektiivisimmät raittiustyömuodot, pelastamismuodot. Mutta minä sanon, että he opettivat minua vielä paljon enemmän. Kun minä kuuntelin, kun he kertovat elämänsä sisintä tarinaa, niin minä panin merkille, että useinkin he olivat liian aikaisin heränneitä. He pakenivat sietämätöntä asiaintilaa, inhottavaa olemassaoloa, jos ei ole mitään järkeä. Tolkutonta kilpailua, toisen niskan päälle kiipeämistä, rumaa, katalaa. Ja he pakenivat kärsimystä suuremman kärsimyksen suuntaan. Siinä oli se hirvittävä tragiikka. Ja sen takia minä tunnustan tämänkin puolen, että nykyään nuorisossa ilmenee myöskin tätä, mutta toisaalta siinä ilmenee jotakin aivan niin kuin uusi ihmisyys pyrkisi esille. Välähtää tässä mieleeni hyvin tunnettu taasen syvyyspsykologia, psykiatri Menninger, joka kertoo näitä asioita käsittelevässä teoksessansa, että kuinka hänellä välähti mieleen erässä vaiheessa, että kun Freudista saakka tutkimusobjekteina on käytetty etupäässä sairaita psyykkejä, enemmän tai vähemmän sairasmielisiä yksilöitä. Mitäs jos laittaisi testisarjan, jonka avulla pyrkisi saamaan esille mahdollisimman terveitä yksilöitä? Se on luosti hyvin vaikea asia, mutta hän nyt ammattimiehenä kehitti tuommoisen testisarjan. Ja kun oli mennyt monia satoja kokeiltavia läpi, niin hän onnistui sieltä löytämään kourallisen yksilöitä, jotka hänen ammattitietonsa mukaan olivat mahdollisimman terveitä. Ei hän väitä, että nekään täysin terveitä oli, mutta että ne olivat hämmästyttävässä määrässä terveitä. Ja sitten hän rupesi taas asettamaan ne noin tieteenomaisesti kokeilutilanteisiin.
ilman että he tiesivät, että se on kokeilu. Heidät vietiin tilaisuuksiin, jossa oikein joku palopuhuja maalasi amerikkalaisille kuulijoille, kuinka hirvittävä vaara uhkaa Amerikkaa ja koko ihmissukua bolshevikkien taholta. Kuinka kansainvälinen kommunismi tuhoaa ihmisyyden ja kulttuurin ja sivistyksen ja palauttaa raakalaisuuden maapalle. Ja kun alkaa kaikki muut olla jo hysteerisessä tilassa ja sanoo, että jumalauta lisää atomipommeja, nyt pitää saada äkkiä, niin nämä Meningerin terveiksi toteamat, nämä kuuntelivat hyvin kriittisesti, olivat huolestuneen näköisiä. He eivät suinkaan ole piittaamattomia. He kuuntelivat, mutta heissä oli vaikea saada aikaan tuommoista hysteriatilaa, kiihotustilaa. Ja tällä tavalla vietiin koetilanteesta toiseen ja tarkasti tarkattiin, pantiin merkille reaktiot. Ja tehtiin tämähän, Meninger teki tämän merkillisen havainnon, että terveyden merkki on tuo, että ihminen säilyttää oman harkintakykynsä silloinkin, kun vähemmän terveet ovat sen jo menettäneet. No nythän sitten tulee mielenkiintoiseen jatkoon. Tästä olisi voinut tehdä sen johtopäätöksen, että he ovat irtautuneet jotenkin, että heillä on kadonnut yhteys toiseen ihmiseen. Mutta totuus olikin päinvastoin. Näille terveille oli luontaista, spontaania, aivan omaa vireistä myötäelämisen kyky. He herkemmin kuin muut tunsivat toisen olennon ilon omana ilonaan, toisen olennon kärsimyksen omana kärsimyksenään. Eikö tämä ollut mielenkiintoista? Kyllä. Toisaalta entistä suurempi itsenäisyys, oma vireisyys, harkintakyvyn säilyminen ja toisaalta herkkä myötäelämisen kyky. Ja kun huipputiedemiehet rupeavat puhumaan tällaista ihmisestä, niin se antaa toivoa. Varsinkin sitten on syytä toivoa, että nykyään nuorisossa rupeasi olemaan enemmän ja enemmän sitä uutta henkeä. Mä sanoisin, että jokaisen on löydettävä omat keinonsa, oma tiensä, omien edellytyksiensä mukaiset keinot, millä vaikuttaa herättävästi. Mutta ennen kaikkea jokaisen on aloitettava omasta itsestänsä. Tämä on ainoa neuvo, mikä minä rohkenen sanoa aivan empimättä. Omasta itsestä on aloitettava. On aloitettava tästä tietoisuudesta. Minä nukun. Minut on suggeroitu. Minun esi-isäni polvesta polve ovat eläneet unitilassa. Minä olen perinnyt geeneissä tuon unen. Ja minua on lapsuudessa saakka nukutettu. Minun täytyy tiedostaa tämä tila. Olla koko ajan tietoinen ja katsoa kriittisesti omaa itseäni, omia varmuuksiani. Propagandalla voidaan ihminen kyllä muuttaa näennäisesti. Korean sodan aikana tuli yleiseen maailman käyttöön sana aivopesu. Me olemme kaikki aivopestyjä. Ei sitä tapahtunut vain Koreassa. Kyllä ja meitä aivopestään jatkuvasti. Ja meitä aivopestään jatkuvasti. Ja niin me näemme, että tuossa on kunnon porvari. Sanokaamme nyt, käyttäkäämme tämmöistä sovinnaista ja käytännössä olevaa nimeä Nuorukainen. Ja hän joutuu oikein voimakkaan vasta aivopesun piiriin. Lukee sopivaa, siihen kuluvaa kirjallisuutta, seurustelee, menee järjestöön ja vähän ajan päästä hän on täynnä vihaa kapitalistista yhteiskuntaa kohtaan, vaatii vaikka millä hinnalla vallankumousta, perinpohjaista vallankumousta, häntä sitten haukutaan kommunistiksi tietysti. Ja tämä voi tapahtua. Ja taas tiedetään tapahtuneen, tätä tutkittiin nimenomaan Amerikassa hyvin paljon Korean sodan jälkeen näitä asioita, oikein on kokeellisesti. Ihminen voidaan suggeroimalla, puhumalla, kirjoittamalla, hänen vaikuttamalla, hänet voidaan suggeroida uuteen unitilaan. Mutta se on aina ehdollista, jos hänet tehdään suggeroimalla, saarnaamalla, agiteeraamalla, sanokaamme kapitalismin viholliseksi. Sama heppu voidaan asianmukaisesti käsittelemällä tehdä yhtäkkiä kapitalismin vimmatuksi puoltajaksi, jonka on tunnus sanonut, että kaikki kommunistit olisi hirtettävä heti. Ja tällaista on tapahtunut. Ateistista voidaan tehdä kristitty ja kristitystä ateisti. Tätä on tapahtuu ympärillämme joka päivä, tällaisia muutoksia. Ja sen takia minä sanon, että tämä on hyvin vakava kysymys. Kuta syvemmin ja tarkemmin tätä tutkija ajattelee, sitä vakavampi tuo sinun esittämäsi kysymys on. Miten ja millä keinoin voitaisiin saada aikaan riittävän suuressa määrissä ihmisyksilöissä heräämisen tilaa?